Mies, tervetuloa jälleen kerran videosäkki-ohjelmaan. Ja kuten tästä kuvasta voidaan päätellä, tällä kertaa tässäkin jaksossa on sitten luvassa vähän unboxausta. On siis saapunut postista pari pakettia, jotka sitten ajattelin teidän huviksenne avata sitten. Nyt ei ole semmoista valtavaa Tervolan videosäkkiä tai videolaatikkoa tässä luvassa, mutta senkin edestä laatuviihdettä kyllä näissä vähän hieman pienemmissä bokseissa sitten, että mennäänpä sitten itse asiaan ja katsotaan, mitä on saapunut Videospagen toimitukseen, jos mä saan tän auki. Hyvin on pakattu kyllä, täytyy myöntää, että niinku sakeli. Ai. Muista tilata kanava ja muista pistää tykkäystä, jos tykkäät näistä unboxausvideoista. Ja yleensäkin, että jos ei, tai jos sulle tulee jotain kysyttävää, niin pistähän kysymystä. Meikäläinen vastaa ilomielin aina kysymys. Oi vitsi, enkä mä nyt vittu tuhonnut tätä saksilla. En kai sen. Oi, tää on yhtä tarkkaa kuin kidurkinen peräsuolioperaatio. Joo, hyvin alkaa taas tääkin jakso sitten jo. Joo, nyt täytyy olla tarkkana, ettei tuu vaurioa tämmöseen hienon Arrow Videon boksiin, jonka nimi teille ihan juuri paljastuu. Se on nimittäin Jörg Butkereitin filmi ja sen nimi on Scram. Ja tämä on siis Arrow Videon Limited Edition paketti. Kyllä, tämmönen scrammi. Eli Jörg Butkereit on mies, joka ei varmasti ohjaa. Oho, tätä ei vissiin kauheasti mehustella YouTube-videossa. Mutta tässähän on siis tämmönen vihkonen tästä sitten scrammista, scrammin tekemistä. Mä itse asiassa en ole ikinä nähnyt scrammia, mutta olen nähnyt kyllä Necromantic 1-elokuvan ja 2-elokuvan, mikä mun mielestä ei ole niin hyvä kuin ykkönen, mutta Jörg Butkereitin filmit on kyllä niin sanotusti häirintynyttä matskua, joten Scram ei välttämättä ole yhtään Pekkaa pahempi. Kyseessähän on ilmeisesti joku sarjamurhaaja elokuva, jos on oikein ymmärtänyt. Controversial German filmmaker Jörg Butkereit, Lothar Scram is called Lipstick Killer, lies dying in a pool on his own blood as he expires. Fragments of his wretched life flash before his eyes. Eli sarjamurhaaja, joka on sitten viiltänyt ilmeisesti ranteensa auki, sitten muistelee, että mitähän sitä nyt oikein sitten tulikaan tässä elämässä tehtyä. Oikein hyvältä kuulostaa. Tää on kahden diskin versio. Täällä on ilmeisesti 2 Blu-ray-diskiä, joista toisessa meillä on sitten tietysti, ei kun meillä on toisessa, on ilmeisesti compact disc ääni soundtrack tässä, että semmonen special edition meillä tässä on. Hienota, oikein hienota näyttää. Täällä on jotain tämmösiä häiriintyneitä Polaroid-kuvia ilmeisesti elokuvasta. Mä en tiedä, viittinkö mä edes näyttää, ettei YouTube. Juu, se on hieno tavara. Ja sitten on tämmösiä jotain limited edition. Tämmönen todiste on täällä. Certificate that authenticates your copy of Arrow Videos limited edition release Scram, which includes the following exclusive features. Limited edition digipack packaging. Set of 5 Scram Polaroid postcards ja Scram soundtrack ja sitten 60-sivuinen toi lehdykkä sitten tämän elokuvan kuvauksista sitten. Huhhuh, tää on kyllä vähän semmonen filmi, että tää vaatii tietynlaista niin sanottua orientaatioita. Se ei ole ihan mikään semmoinen, tiedätkö, sunnuntai-illan kevyt pikku paukku. Mä luulen, että tää vaatii kyllä. Jörg Butkereitti vaatii aina kyllä vähän tämmöistä erikoishetkeä kyllä. Mutta mennään eteenpäin sitten seuraavaan pakettiin, mitä on tullut. Tuntuu, että täällä olisi DVD-levy. Olenko oikeassa vai puhunko tuttuun tyyliin paskoja? Tää on hyvin pakattu myös. Yes, sirii! Meillä on Tokyo X Erotica -filmi. Tämmönen koko perheen japanilainen
miltäs vuodelta, japanilainen 2001 vuoden 77 minuuttinen joku tämmöinen eroottinen Pink Cinema-filmi. En tiedä tästä mitään muuta kuin se, että tämä on Filmifreakin julkaisema ja tämä on Another Worldin tuotanto, eli tai julkaisema ja no nää. Another Worldit pitää yleensä aina tilata ja tämä ei suinkaan ole poikkeus, eli siinä on Tokyo X Erotica. Onpas tämmönen YouTube-ystävällinen kansi tää, että niinku, voi olla sisältö kyllä ihan hirveitä paskaa. Siis, noi on vähän tommosia hit and missejä nää japanilaiset Pink Cinema-filmit kyllä. Tai no, en mä kyllä muista, että mä ikinä nähnyt yhtään varsinaisesti japanilaista Pink Cinema-filmiä, mutta go figure. Sitten mennään eteenpäin. Täällä olikin VHS. Oli meillä vielä yksi VHS oli tähän videoon. Mikäs täällä meillä mahtaa olla? Ai. Ainakin keltaiset kannet näyttäisi olevan. Oi. Street Hawk. Oi. 80-luvun lempparisarjoja, siinä on kovaa tavaraa, eli tää oli tää tuttu MTV3:n sarja, tätä Vilhokin tuli katsoneeksi sitten lapsena monta kertaa, Street Hawk, K16-84 valmistunut vuosi, ja tässä oli muistaakseni sika hyvä alkuteksti, musiikki tässä, täällä on viesti, hyvä kuva, tarkastettu JVC:n nauhurilla, täyskuvaversio, siinä on hieno kansikuva, ja tää tuo kyllä paljon nostalgisia viboja. Eli tää Street Hawk, jos nyt en väärin muista, niin tää on vähän niinku Michael Knight, eli Ritariässä klooni. Ja tää on tää äijä, kellä on, tää tekee vähän tämmöstä niinku salaperäistä duunia sitten, tämmönen vähän niinku agenttiäijä on tämä. Ja hänellä on ihme moottoripyörä. En nyt muista, puhuko tää moottoripyörä, mutta sen mä muistan, että siinä oli jotain tämmöistä tosi high-tech aseistusta. Pääasiassa Rex Smith ja Christopher Lloyd, onko totta? Joo. Universal Picture, Music by Tangerine Dream. Joo, en muistanut väärin, joo. Tää näyttää, tää on nostalginen pätkä ja siis on pitkään etsinyt tätä VHS ja tää on hieno lisäys hyllyyn, vai mitä? Pistäkää kommenttia kyllä. Miltä toi katuhaukka? Haluatteko kuulla lisääkin jotain? Pitäisikö mun tehdä joku katuhaukka spesiaali tai jotain? Koska siis mä oon viimeksi nähnyt tuota vittu 80-luvulla, että niinku huh. Siitä on ollut hetki aikaa kyllä. Sitten meillä on oi, Ninja in the Dragon's Den, jälleen kerran hienoa matskua 80-luvulta. Tää on sika hyvä. Nse Jyeni. Mä en tiedä, miten se äännetään. Nse Jyen. Mutta tää on Ninja Lohikäärmen poika, mitä mä oon varmaan aikaisemminkin mun ohjelmassa esitellyt sitä Nordic VHS-versio. Tässä on vähän tympeä kyllä tää tämmönen uudenlainen kansikuva. Mä tykkään sitä VHS-version kansikuvasta enemmän. Mutta tää on ilmeisesti leikkaamaton versio varmaankin, toisin kuin se suomalainen VHS. Ja tää on tietysti anamorfinen widescreen kuvalla. Ja helvetin hauska leffa. Ja siis niinku mun mielestä parhaimpia näitä kungfu-pätkiä kyllä. Tää on kungfu-komedia, mutta niinku tässä oli kyllä aika rajujakin juttuja kyllä. Ja tosiaan niinku ihan sika hyvä alkutekstimusiikki se. Se ninja-laulu, mikä tässä on, että sitä on kyllä niinku, se on jäänyt mieleen kyllä niinku niin hyvin, että se on ehkä 80-luvun honkkarininjojen parhaimmisto, jos puhutaan ihan musiikista. Ja siis tosi hyvät koreografiat ja mielenkiintoinen elokuva kaikkiin puuli, että tätä innolla odot. Ihme kyllä, että mulla ei tätä muka ollut tätä Hong Kong Legendsin widescreen julkaisua, mutta kun löysi halvalla, niin oli pakko se ostaa kyllä. Ai niin, pitihän mehustella, että mitäs tarroja tässä on? Kyllä, sait sen oikein luettua. Meikäläisen suosikki puljuja, Vinegar Syndrome, on lähettänyt mulle jälleen paketin. Ja tällä kertaa kyseessä on ensimmäinen näistä, muistatte kun mä ryhdyin siihen subscriberiksi, niin nämä on nyt ensimmäisiä näitä paketteja, mitä mulle tulee ilmaiseksi. Että aina kun tulee uutta Vilmiä Vinegarilta pihalle, niin sieltä pitäisi tulla tuolla paketti postiin sitten, ja
kerrankin on tässä, oli se hyvä puoli, että ei jäänyt tulliin kyllä tällä kertaa tää. Katsotaas, mitkä on viimeisimmät etikkavideon julkaisut sitten. Oi, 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 oi. Tulhu Mansion. Mikäs tää tämmönen? Tulhu Mansion. Näyttää kansi ainakin erittäin lupaavalta. Katsotaas sinne sitten sliparin sisään. Tulhu Mansion. After a drug deal gone wrong, a group of punks attempt to flee the local amusement park by taking a mysterious old magician named Chandu and his beautiful daughter as a hostage. Noniin. Eli jotain tämmöstä yliluonnollista tapahtuu sitten täällä Tulhu Mansionissa sitten. Joo, katsotaas vielä, oliko täällä Vinegar-tyyliin reversible sleeve sitten, että miltä se näyttää. En tiedä todellakaan elokuvasta yhtään mitään, että nämä on monesti, nämä voi olla tämmöisiä vähän hit and missejä kyllä. Joo, eli tämmönen meidän tää takapuoli on, eli Tulhu Mansion on sekin, ei ole alternative nimeä, mutta niinku tämmönen. Joo, mä tykkään enemmän kyllä tästä, mutta pistetään tää nyt tää toinen puoli, koska tämähän tässä sliparissa jo sitten on. Joo, tän on ohjannut Juan Piquer Simon, oi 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 oi. Sehän on meksikolainen B-luokan eliittiohjaaja, eli tehnyt muun muassa Piecesin ja sitten toi se Slux de Movie, eli Juan Piquer Simonin filmit on aina semmosia, mitkä todellakin kannattaa katsella kyllä. One of his last films directed by Spain's notorious Juan Piquer Simon Slux, Tulhu Mansion is a lavish and expectedly grotesque H.P. Lovecraft-inspired chiller that, despite its early 90s production date, is firmly rooted in Aztec gore and creature effect works of prime 80s Euro horror. Never before on the disc in United States, Vinegar Syndrome proudly presents this gothic gem in its 2K restoration. Noni, tää vaikuttaa erittäin hyvältä. Tää saattaa jopa olla semmonen, minkä mä pistän heti pyörimään tossa sitten. Ei kun eihän mä voi, kun me ollaan nyt keskellä alien viikkoa, niin muhan täytyy nyt katsoa toi. Mun tarvii katsoa Alien 3 ja sit mun täytyy katsoa Alien 4 ja sitten Prometheus. Sitten mä pystyn lauantaina puhumaan siitä, mutta tämä videohan tulee vasta seuraavalla viikolla, joten ihan turhaan sanoin taas tätä. Mutta sitten meillä on Taxi Girls, oi oi, Heavenly Desire ja Taxi Girls. Elikkäs, nämä on ilmeisesti jotain tämmöisiä erotiikkafilmejä, mutta se mikä tekee tästä erityisen kiinnostavan meikäläiselle on se, että näähän oliks tää ton... ei olekaan, mä sekoitin sen tonne siihen toiseen ohjaajaan, eli se oli sitten joku toinen, mikä oli näitä Don't Go in the Woods, James Bryanin elokuvia, mutta näähän ei ollut, että näähän on ihan kunnon jynkkyä sitten, mutta hyvältä näyttää, ja siis todellakin Vinegar osaa tehdä nämä sliparit kyllä, että nämä on aina tosi sweet kyllä. Eli kaksi leffaa, Taxi Girls ja Heavenly Desire, oho, siinä on kyllä taas mielenkiintoista katsottavaa kyllä Vilho Boylle kyllä. No niin, Satan's Blood. No niin, saatanan verta. Ui. Film by Carlos Puerto. Ei taas, jälleen kerran taas tämmönen filmi, ei sano mulle yhtään mitään. Ja siis näistä mä oon tykkään kyllä tykkään, että Vinegar-syndrome pystyy aina yllättämään näillä. Eli starring Angel Aranda, Sandra Alberti, Mariana Carr, Jose Maria Quillén. Joo, after a chance encounter with a mysterious couple came to be old friends, Andres and Anna are invited to spend the evening at the beautiful secluded old villa. As the night winds down, they begin to sense that there's some rather strange things going on around them. After agreeing to sleep over, find themselves unwittingly pulled into a series of bizarre sexual encounters, which they slowly discover are part of horrifying satanic ritual designed to make them slaves to the Prince of Darkness. Nonne. Eli jälleen kerran tästä voi päätellä, tätä espanjalaista exploitaatio on tässä luvassa ja siitähän meikäläinen kyllä tykkää. Tsekataas vielä takakansi sitten, että niin miltäs
tai sisältö tästä, että onko täällä meillä joku siisti reversible sleeve. Joo, jälleen kerran meillä on tässä kaksipuoleinen kansi. Escalofrio on sitten tää. Tää on ilmeisesti, onko tää sitten meksikolainen kauhufilmi sittenkö? Näin mä ymmärrän kyllä joo. Juan Picor. Espanjalainen sitten. Joo, näyttää oikein kiinnostavalta sitten jo. Ai. Sitten meillä on Dark Tower. Tämähän on ollut Showtimein VHS:llä Suomessa, mutta siinä on huikeesti epämielenkiintoisemmat kannet kuin tämä kansi, mikä tässä on. Ja tää on ilmeisesti Vinegar omaa tuotantoa sitten. Dark Tower, kuuleman mukaan helvetin tylsä filmi. En oo kyllä ikinä nähnyt, mutta niin kuin sanottu, nää monikakku voi olla kyllä päältä kaunis, ja se koskee myös Vinegar-syndromen julkaisuja, että niin kuin niitä semmosetkin ihmiset, jotka on tämmösiä perfektionisteja, kenen pitää hommata kaikki, niin välillä joutuu kyllä semmoista potaskaa kyllä kahlaamaan läpi, että niin kuin, ei hyvää päivää. Mutta kun mä toivoisin vaan, että kun ei olisi tylsä, mutta ilmeisesti nimenomaan Dark Tower taitaa olla juuri sitä osastoa, mitä mä eniten pelkään. Tää kansi saattaa olla suomalaisillekin videovuokraamon kävijälle tuttu, tää missä tää pilvenpiirtäjä on tollain kuvattu vähän niinku hauta-arkkuna sitten jo. Joo, Dark Tower sitten, että mistäs tää kertoo, katsotaas. No ensinnäkin tää on A-alue koodattu. Se on vähän bummer, että nykyään nää Vinegari on sortunut kans tähän A-alue juttuun. No, mutta ei ne sitä ite määrittele, eikä ne ilkeyttään sitä pistä, vaan ne pistää sen nimenomaan sen takia, että niin kun tuotantoyhtiö vaatii sitä. Ken Wiederhorn on ollut käsikirjoittajana tätä. Te tiedätte, tää mies, joka on tehnyt Shockwavesin ja Return of the Living Dead Part 2. Ohjannut semmonen äijä kuin Ken Barrett, ei sano mulle yhtään mitään, ja pääosissa on Michael Moriarty, eli toi äijä tosta Larry Cohenin luottonäyttelijä ja näytellyt muun muassa The Stuffissa. Yes. Okei, eli joku pilvenpiirtäjä just rakennettu, ja sitten Fighting and Unlike Ali in Dennis Randall Grizzled Cop is now working as a private security consultant. The two decide to launch their own investigations into the mysterious goings on in the building. Joo, eli siellä on varmaan tää tämmönen monsteri, mikä tappaa sitten ihmisiä tai kummittelee tai jotain semmoista. Semmosia filmejä tällä kertaa. Hei, kiitos katsomisesta. Kyllä tässä taas vähäksi aikaa riittää puurrettavaa sitten, ja ehkä eniten, mikä jos niin mun pitäisi näistä joku suosikki valita, niin eniten mä ehkä odottelen justiin Katuhaukkaa tai sitten Ninja in the Dragon's Den. Scrum voi kyllä olla tommonen se aika grisly katsottavaksi, mutta pakko se on joskus katsoa vai mitä. Mikä sun suosikki näistä oli? Mikä sä ehkä haluaisit nähdä? Ja onks tässä joku semmonen, mistä sä haluaisit ehkä, että mä tekisin jonkun ehkä laajemminkin arvosteluvideo? Heitä sinne kommenttiin ja heitä thumbs up! Pistä mulle oikein hakkaa sitä tykkäysnappia siitä, ja sitten jos sit on vielä tilannut tätä kanavaa, niin voitko tehdä sen verran palveluksen, että pistäisit sen kanavan tilaukseen. Joo, mä tiedän, mä aina puhun siitä, mutta se oikeesti auttaa tämmöstä independent YouTuberia sitten, että mitä enemmän on tilaajia, ja kuten te tiedätte, sit kun tulee 3000 täyteen, niin sitten alkaa suuri Star Wars extravaganza, jotta kannattaa toimia nyt, ja tosiaan niin kun, kiitos siitä, että jaksoit katsoa tänne asti, ja nyt minä toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa. Moro!